Hahaa, ettepä tainneet odottaa mua takaisin näin nopeasti, vai mitä? Mitä täällä oikein tapahtuu? Videoitahan pitäisi tulla joka toinen viikko, eikä tälleen aivan alvarinsa. No, tässä kokeillaan vähän uusia juttuja, ja sen kummempia lupailematta, katsotaan nyt ensin, että mitä tästä tulee, ja kerron sitten myöhemmin lisää, jos tästä jotain tulee. Mutta siirrytään, hyvät ihmiset, nyt videon varsinaisen mysteerin pariin. 1900-luvun alussa Siperian mailla tapahtui järisyttävän kova pamaus. Se oli niin valtavan kokoinen jysäys, että sen aiheuttama paineaalto kaatoi kumoon 80 miljoonaa puuta. Ja räjähdyksen tuottama kuumuus oli sitä luokkaa, että jos se olisi tapahtunut Lahdessa, se olisi polttanut järvenpääläisten nahkaa. Vanavaran kylä oli vastaavan 60 kilometrin etäisyydellä räjähdyksestä, ja siellä ihmiset olivat lentäneet paineaallon voimasta jopa 2 metrin päähän, mätkähtäen tajuttomana maahan. Huonompi tuuri oli luonnollisesti niillä, jotka sattuivat oleskelemaan lähempänä tapahtumapaikkaa. Paineaallon sanotaan tönäisseen erään herran 12 metrin ilmalentoon kuolettavin seurauksin. Ihmisiä oli kaatuillut vielä 300 kilometrin päässäkin, ja kaiken kaikkiaan jysäys oli tuntunut jopa 1000 kilometrin päässä. Kivinen Tunguskajoen läheisyydessä laiduntaneet porot olivat muuttuneet silmänräpäyksessä tuhkaksi. Räjähdys levitti ilmakehään pölyä, josta heijastunut auringonvalo valaisi yötaivaita eri puolilla maailmaa. Ehkäpä tässä kohtaa olen saanut jo useimmat vakuuttuneeksi siitä, että Tunguskan räjähdys oli tosiaan melkoinen paukku. Ja sen takia venäläinen mineralogi Leonid Kulik olikin niin ymmällään, kun hän viimein pääsi paikan päälle tutkimaan. Siellä ei nimittäin odottanutkaan suurta törmäyskraateria, kuin hän ja muu retkikunta oli odottanut, vaan heidän edessään avautui omituinen näky. Alue, noin 50 kilometriä läpimitaltaan, jonka sisällä puut olivat palaneet ja kaatuneet poispäin sen keskustasta, mutta ei kraateria tai minkäänlaista iskusta aiheutunutta kuoppaa maaperässä. Syy Tunguskan räjähdykseen on edelleen hämärän peitossa, mutta teorioita toki löytyy aina alueen yläpuolella räjähtäneistä asteroideista minimaalisiin mustiin aukkoihin ja Teslan kuolemansäteisiin saakka. On yleisesti hyväksytyin teoria, että avaruudesta singonnut meteoriitti tai asteroidi olisi räjähtänyt ilmakehässä alueen yläpuolella maahan törmäämättä, ja paineaalto olisi sitten aiheuttanut puiden ja ihmisten kaatumisen ilman kraaterin muodostumista. Jo 70-luvulla ehdotettiin, että syyllinen olisi jäämeteoriitti, mutta myöhempien tietokonemallinnusten perusteella niin jäästä kuin kivestäkin koostuvan avaruuden kappaleen olisi pitänyt tuhoutua jo ylemmässä ilmakehässä. Uusimpien tutkimusten mukaan kyse voisikin olla rautameteoriitista, satoja metrejä halkaisijaltaan, joka olisi sivaltanut maan kamaraa noin 11 kilometrin korkeudelta ja jatkanut sitten ilmeisesti matkaansa takaisin avaruuteen. Ja näin tehdessään olisi aiheuttanut valtavan paineaaltoräjähdyksen ja polttanut porot hiileksi ja puut poroksi. Rautameteoriitti voisi myös selittää voimakkaat valoilmiöt, joita räjähdyksen aikana nähtiin. Kuulostaa maallikon mielessä melko loogiselta, mutta eipä tämä olisi Fintop-video ollenkaan, jos ei mentäisi kohti hurjempia ehdotuksia. Sattuipa jännästi. Juurihan tästä mainittiin pari videota takaperin, ja jo nyt pääsee kertomaan siitä lisää. Eikö se yleensä mene niin, että sanon, mutta tästä aiheesta lisää jossain toisessa videossa, ja siitä ei sitten kuulla enää mitään ikinä. Mutta niin, Nikola Teslan kuolemansäde. Uransa loppupuolella Teslan keksinnöt kasvoivat aina vain jännemmiksi. Lehdistö uutisoi mielellään miehen tempauksista, kuten esimerkiksi 20-kerroksisesta tornista, jonka hän oli rakennuttanut Coloradoon. Tesla oli kehitellyt tornin keräämään valtavan sähkövarauksen ja syöksemään 50-metrisiä salamoita. Vaikuttavasta näytöksestä syntyneet jyrähdykset kantautuivat aina 25 kilometrin päähän, mutta keksijä oli päässyt vasta vauhtiin. Vuosikymmenien ajan Tesla tiisaili mystisestä projektistaan, aseesta, jota hän kutsui nimellä Teleforce, mutta joka myöhemmin ristittiin kuolemansäteeksi. Teslan mukaan ase kykenee valjastamaan metalliioneita tiiviiksi säteeksi ja ampumaan näitä säteitä haluttuun suuntaan 120 000 metrin sekuntinopeudella. Tesla ei vaivautunut avaamaan sen tarkemmin, että kuinka tämä oli ylipäänsä mahdollista,
vaan vetosi yksinkertaisesti uusiin fysiikan lakeihin, joista kasuaalit eivät ymmärtäisi hölkäsenpöläystä. Mutta sen hän kertoi, että kaiken läpäisevä säde on niin tehokas, että sillä pystyisi keskittämään 100 miljardia wattia mikroskooppisen pienelle alueelle ja että sillä voisi ampua alas lentokoneita yli 400 kilometrin päästä. Varsinaisia todisteita kuolemansäteestä ei koskaan saatu, tai ainakaan ne eivät levinneet julkisuuteen. Kuitenkin Teslan puheet oli aikoinaan otettu vakavasti. Olihan kyseessä, no, Tesla. Etenkin toisen maailmansodan alkaessa olisi monien maiden johtajat antaneet mitä vain moisesta aseesta. Teslan kuoltua monet hänen papereistaan ja piirroksistaan katosivat tuntemattomille teille. Tämän teorian mukaan Tunguskan räjähdys oli seurausta Teslan keksinnön koekäytöstä. Toki tässä nyt venytellään teorian määritelmää melko äärimmilleen. Voisi mieluummin puhua mielettömästä ajatuksesta, mutta jännittävä ajatus se on siitä huolimatta. Jos Tesla olisi todella kehitellyt tuollaisen vempeleen, niin kyllähän sen toimivuutta pitäisi myös testata käytännössä. Löysin pys.org-sivustolta melko hämmentävän artikkelin. Kyseessä on tieteisartikkeleita julkaiseva nettisivu, jonka takia piti ihan muutamaan kertaan tarkistaa, että ymmärsinkö tätä tekstiä oikein, vai onko elokuun 13. päivä jokin ylimääräinen aprillipäivä. Artikkelin sisältö on nimittäin hieman erilaista kuin mitä tämän tyyppiseltä sivustolta voisi odottaa. Heti ensimmäisessä lauseessa sanotaan, että Krasnojarskissa pidetyssä lehdistötilaisuudessa ilmoitettiin, että alueelta, missä Tunguskan räjähdys tapahtui, on löydetty osia maan ulkopuolisesta laitteesta, eikä tässä tarkoiteta Venäjän rajojen ulkopuolista, vaan ihan tuolta avaruudesta. Asian tiedotti Juri Lavbin, mies, joka on ollut useammin kuin kerran tutkimassa Tunguskan räjähdystä. Artikkeli jatkaa, että vuosien 1950 ja 1960 suoritettujen tutkimusretkien aikana alueelta löydettiin mikroskooppisen kokoisia lasipalloja ja että kemiallinen analyysi paljasti niiden sisältävän runsaasti nikkeliä ja iridiumia, joita yleensä esiintyy korkeina pitoisuuksina meteoriiteissa. Lehdistötilaisuudessa kerrottiin, että retkikunta olisi haravoinut nyt päinvastaista aluetta kuin edellisillä kerroilla, ja että sieltä, kaatuneiden puiden alle hautautuneena, olisi löytynyt jokin mystinen objekti. Se oli suurikokoinen, metallinen lohkare. Siitä murrettiin pieni palanen jatkotutkimuksia varten. Alustavien tutkimusten mukaan omituinen metalli sisälsi ihmiselle tuntematonta materiaalia. Juri Lavbinin teoria ei turhia kainostele, vaan ehdottaa rohkeasti, että maahan oli syöksymässä tuhoisan suuri meteoriitti, ja silloin ottivat muukalaiset ihmisten kohtalon käsinsä ja tuhosivat meteoriitin törmäämällä siihen omalla, kenties miehittämättömällä aluksella tai aseellaan. Juri oli sanonut, ne räjäyttivät tämän suunnattoman kokoisen meteoriitin, joka suuntasi meitä kohti valtavalla nopeudella. Miehen mukaan he aikoivat jatkaa tutkimuksia ja olivat jo tuolloin suunnittelemassa uutta retkeä alueelle, mutta ilmeisesti kyseisen lehdistötilaisuuden jälkeen ei asiasta ole mainittu enää sanallakaan. Vuonna 2004 julkaistu artikkeli on vähintäänkin sensaatiomainen ja luulisi tämänkaltaisen uutisen levinneen laajemmaltikin. On toki mukava ajatus, että taivaalla vartioisi joukko ystävällisiä muukalaisia, jotka suojelevat meitä tuhoisilta katastrofeilta jopa omaisuutensa kustannuksella. Eikä tämä ole ensimmäinen kerta, kun vastaavanlaista on ehdotettu. Mutta ehkä se on vain osa ihmisluontoa, että lapsekkaan vaistomaisesti kuvittelemme aina lopulta jonkun tai jonkin pelastamaan meidät pulasta. Myös Texasin yliopistossa kiinnostuttiin tutkimaan Tunguskan räjähdystä. Vuonna 1973 Albert Jackson ja Michael Ryan saivat mitä huikeimman ajatuksen. Mitä jos avaruudesta oli singonnut pienikokoinen musta aukko ja saanut aikaan sen, mitä lähialueen ihmiset pitivät vähintäänkin maailmanloppuna? Voisi kuvitella, että moinen ehdotus torpattaisiin ennen kuin se ehtisi karata edes yliopiston kampukselta, mutta solvaamisen sijaan kollegat kohteliaasti kommentoivat, että ainakin se oli mielikuvituksellinen ja kiehtova teoria. Tuohon aikaan mustista aukoista tiedettiin paljon vähemmän, mutta nykytiedon perusteella oman galaksimme varjoissa saattaa vaeltaa jopa 100 miljoonaa mustaa aukkoa, näkymättömiä tappajakulkureita, jotka eivät pahemmin tielleen tulevia esteitä väistele. Jackson ja Ryan ehdottivat,
että mustalla aukolla olisi ollut suurikokoisen asteroidin massa, joka voisi tarkoittaa jotain satoja tuhansia miljardeja tonneja, mutta fyysiseltä kooltaan se olisi vain pölyhiukkasen kokoinen. He laskivat, että maapallon kiertoradalle saapuessaan sen planeettaan suhteutettu nopeus olisi parhaimmillaan 360 000 kilometriä tunnissa. Tällainen vauhti lämmittäisi ympärillä olevan ilman 10 000 ja 100 000 Celsiuksen välimaastoon. Kraaterittomuus tukisi tätä musta-aukkoteoriaa. Heidän mielestään juuri se, ettei musta-aukko jättäisi jälkeensä kraateria tai muita jäännöksiä, selittäisi Tunguskan räjähdyksen mysteerin. Musta-aukko sukeltaisi maan sisuksiin, eikä maanalaista paineaaltoa pääsisi syntymään kalliopohjassa. Mikrometreissä mitattavan mustan aukon järisyttävä nopeus ei hidastuisi juurikaan maapallon läpi matkatessa, ja tutkijakaksikon laskelmien perusteella se olisi posahtanut ulos maankuoresta jossain päin Pohjois-Atlanttia ja jatkanut sitten matkaansa kohti tuntematonta kosmosta. Niin mahtavalta, tai kuumottavalta, miten se nyt ottaa, kuin tämä vuosikymmenten takainen teoria kuulostaakin, on siitä löydetty monia epäjohdonmukaisuuksia. Ehkä selkeimpänä, jos pikkuruinen musta aukko olisi todella lävistänyt maapallon, olisi pallon toisella puolella, niin sanotulla ulostuloaukolla, pitänyt tapahtua samankaltainen räjähdys kuin kivinen Tunguskajoella. Kyseiseltä alueelta, joka oli laskettu asteen tarkkuudella, ei kuitenkaan oltu havaittu voimakkaita paineaaltoja tai muitakaan pamauksia. Keskellä Atlanttia oli merenkäynti pysynyt samanlaisena kuin aina ennenkin. On kuitenkin hurjaa miettiä, että teoriassa tällainen skenaario olisi mahdollinen. Ja jos näin ikinä sattuisi käymään, on syytä toivoa, että musta aukko olisikin vain pölyhiukkasen kokoinen. Tunguskan räjähdys on mieltä kutkuttava mysteeri. Toki sille on ajan saatossa kehitetty lähes varma teoria, mutta virallisesti sitä kuitenkin pidetään vielä selvittämättömänä. Se on voimakkain isku, mitä maapallo on ottanut vastaan kirjatun historian aikana. Ja jos se olisi sattunut tapahtumaan asutulla alueella, olisi tuho ollut käsittämätön. Hatarien silminnäkijähavaintojen perusteella vähintään 3 ihmistä menetti henkensä, jonka lisäksi aimoannos poroja siirtyi laiduntamaan vehreämmälle niitylle, mutta toivon mukaan yksikään elävä olento ei ehtinyt kärsimään siinä rytäkässä. Kiitos katsomisesta, kiitos jäsenille. Ihmetellään taas ensi videossa.